sekä Koskenrannan ravintolan edessä Kanoottipollon näytössä. Laji ilman alun perin on suunniteltu Koskeen, mutta fasiliteetit täällä ei oikein ole muuta vaihtoehtoja. Laji on perinteinen pallopeli. Tarkoitus tehdä maali vastustajan verkkoon lähes keinolla millä hyvänsä. Kentällä näkyy tällä hetkellä 4 pelaajaa. Normaalisti niitä on 5 vastaan 5. Noin 2 hyökkääjää, 2 puolustajaa ja 1 maalivahti. Pojat siinä vähän lämmittelee ja kikkailee, yrittää näyttää mitä kaikkea pallolla, melalla ja kajakilla pystyy tekemään. Peli vaatii kovaa fysiikkaa, pelisilmää, tietysti olennaisena osana on kajakin käsittelytaidot. Sitten sivut pitäisi pystyy pitämään pallo hallussa ja näkee missä ne kaverit meillä on, että pallo pystyy pelaamaan sinne. Pelikenttä on virallisesti tasainen vesi, uima-allas, meri, järvi tai muu vastaava. 35 metriä pitkä kenttä ja 23 metriä leveä. Maali näkyy nyt tässä tapauksessa roikkuu keskellä tuossa köydessä. Maali on metrikertaa 1,5 ja alarima on 2 metrin korkeudessa. Pallo yritetään saada sinne ja veskari yrittää sitä estää. Ottakaa vähän heittoharjoituksia pojat. Nyt ei saatu palloa veskarille asti. No niin, pojat on valmiina aloittamaan. Pelataan tänään tämmönen street kanoottipallo-ottelu. Kaikille tuttu koripallosta. Eli pelataan 2 vastaan 2 yhteen maaliin. Vähän joudutaan soveltaa sääntöjä. Mutta mennään sillä mitä on. Aloitus tapahtuu, molemmat joukkueet on omissa päädyissään. Tuomari viheltää pilliin, heittää pallon keskelle ja molemmista joukkueista yleensä nopein pelaaja lähtee tavoittelemaan palloa. Mä voin huutaa hepin täältä siitä kun saadaan. Hep! Ja pallollisen pelaajan saa luonnollisesti kaataa. Eli eskimo on hyvinkin olennainen osa lajia. Kontakti on kovaa, vastustaja kajakin yli ja ali saa meloa. Vastustaja saa töniä ja palloa saa pelata käsillä tai melolla. Ensimmäinen maalikin aikaiseksi. Maalin tekijänä maajoukkueen tukiranka Kasper Petersen.
Pallon riistokin aikaisin. Kaatamista vielä odotetaan. Näin, peli on tasaan. Laji on alun perin brittien ylhäisön kehittämä laji. Halusivat hienostumaan version jalkapallosta, joten veivät sen vesille ja kajattiin. Suomeen laji tuli 70-luvun lopussa. On täällä muutama 10 vuotta ja palloa pyöritelty. Noin 7 tai 8 seuraa, missä aktiivisesti koolaa pelataan. Lähimmäinen meitä on Helsingissä, Helsingin Merimelojat. Tervetuloa kaikki kokeilemaan. Myös junnut mahtuu mukaan. 10-vuotiaina nuorimmat lajin aloittaneet. Sekaavaa. Yhtään kiinnostus herää. Meillä on standi tuolla, mistä saa yhteistyötä. Jos kiinnostaa tuoda kokeilemaan. Melonta-taito ei ole välttämätön lajilla aloituksella. Se tulee kyllä siinä sivussa. Muitakin peliä. Tero, älä lopeta pelaamista. Se on plussan puolella. Nyt olisi paikka kaataa takaisin. Tero. Peliaika on normaalisti 2 kertaa 10 minuuttia. Tarvittaessa jatkoaika ja rangaistusheitot.
tekemään kaikkia hienoja taktisia kuvioita. Lajitaktiikka on hyvin lähelle käsipalloa. Yritän saada liukuja sisään, pelattua pallo liikkeessä olevalle kaverille, koska heitto lähtee silloin huomattavasti lujempaa. Palloa saa siis pelata käsin tai melalla. Sylissä ei saa kuljettaa. Arne vois näyttää jonkun melakikan siitä. Nähdään miten se mela tarvittaessa toimii. Mä laitoin Facebookin omalla profiililla. Sitten silloin kuvataan. No niin, pojilla rupee sormet jäätymään. Annetaan raikuvat aplodit urheilijamiehille. Sormet verenslihalla, pakkasvedestä, pallon pyörittely ei ole mukavaa. Tulkaa kaikki standille kattoo lisäinfoa sieltä.